Mikä sun nimi on? Sonja. Ja kuinka vanha sä oot? 8. Missä sun äiti on töissä? Ärkeski. R-kioskilla? Joo. Okei. Kuinka pitkään sun äitillä on ollut oma kioski? Joku viikko. Viikon? Joo. Okei. Mikä sun mielestä sun äidin työssä on kivointa? Saa aina laittaa noin juomapullot tuolla. Joo. Kaappiin. Onko se on kivoin tehtävä? Joo. Okei. Koska se on niin nopeasti ja niin helposti joo. Onko sun äiti nopea laittamaan juomapullot sinne? No niin. Onko se tosi hyvä siinä? Ja Sä sanoit, että äiti on perustanut viikko sitten kioskin. varmasti. Varmasti, okei. Niin, mitä sä ajattelet, että minkä ikäisenä voi perustaa oman kioskin? 60-vuotiaana. 60-vuotiaana? Hei, onpas sulla kiva kioski täällä. Joo. Mitäs kaikkea sulla on täällä kioskilla myynnissä? Sä voit nähdä tästä lähtöstä. Voisinko saada hotdogin ja pullon vettä? Ja tässä on eka se pullo vettä. Kiitos paljon. Ja haluatko saa ketsuppia tai molemmat? Molempia, kiitos. Kaikilla mausteilla. Okei. Nyt kun tää oli nyt tää juoma ja hodari oli yhteensä 9 €, niin jos sä oot R-kioskissa töissä, niin paljonko sä saat palkkaa? 100. 100? Onko se kuukausipalkka vai päiväpalkka? Päiväpalkka. Päivässä 100. Okei. Paljonko sun äiti saa? Töistä? Joku 50 tai 60 vaikka. Päivässä tai viikossa tai molemmat. Okei. Eli saisitko sä enemmän kuin sun äiti saa palkkaa? Totta kai. Totta kai, okei.